Nyt tehdään ihan jaun kiusaksikin paikallisvideo. Mikä? Kenen? Niin. No kun sä oot taas vainoparhainen. En ole. Herra Jau on lähestynyt meitä. Tai ei me tiedä, että onko herra Jaulla mahdollisesti munat Jau. Vai ei ole. Kiimainen ilme. Niin. Oo. Meillä on kuulemma kiimainen ilme koko ajan päällä. Kyllä. Ei sille mitään voi. Välillä on kiimaisia ja välillä ei. Rinkeliauto. Aha, niinpäs näköjään on. Toimiikos teillä täällä 3G? Kyllä meillä 3G. Kyllä, mä en tiedä keistä tien, mutta kumminkin. Niin, te epäilit, että meillä ei täällä ole 24 tuntia vuorokaudessa olevaa tämmöistä. Onks tää mukaan aina auki? On tämä aina auki, kun tää on rahteri ravintola. Tässä on niille saunat ja kaikki tuolla. Tuntuu kummalliselta, että tällaisessa takahikiässä, niin on avonaisina paikka. Ainakin täältä saa paskoja nissaneita. No se voi olla mahdollista. Vittu. Mekin ollaan ostettu täältä nissani. Joo. Tästä samaisesta kylästä, mutta vaan tien toiselta puolelta. Juurikin tuo, mikä tuolla taka-alalla näkyy. Mennään Facebookiin. No niin, Facebook-päivitys. Onko se saatanasta? On, Facebook on ihan saatanasta. Mistäs päin muuten sitä ollaan niinku tulossa tällä hetkellä sitten oikein käytännössä? Mä olin kai Viialassa tai jossain. Kai. Toijalan takana. Ei oo mitään. Niin mä just menin niin. Tsekkaamassa sitä. Niin, mutta kummasta suunnasta sitä katsotaan? En sehän riippuu ihan siitä. Ilmeisesti meni siitä läpi, että mä... Kaikki menee ihan päin persettä, telkostakaan ei voi tulla edes kunnon aikuisviihdettä, kun tulee nauru vaan väkisin. Aha. Kyllä tää Fase on hieno paikka. Kypsä lauantai. Tämähän on vanha. Eikö tänään ole saatana kypsä sunnuntai? On. Taas täällä on joku kysynyt, milloin tuut tekemään pittu Ouluun Pasille. No perkele, no, jonkun ajan päästä saatana. Varmaan ehkä sinne päin sitten. Joo, mutta sitten taas jos ei ole paikkaa, niin aika hiljasta pitelee. Kyllä. Eihän siinä mitään. Mutta ainakin sinne päin todennäköisesti. Kyllä. No olikos Viialassa käytännössä mitään? Ei siellä ollut mitään. Ei sielläkään. Ei missään ollut mitään. Siellä oli hyvää seuraa. No niin. Houkuttelitteko se taas kaikki paikkakunnan? Kyllä sinne muuten jonkun verran pölähti taas porukkaa katsomaan. Joo. Tää on nyt mä laitan vähän... kohta jonkun jonon tohon vittu, että viheraho tavattavissa euron kattelassa. Kyllä. Mikä tää paikka oli? Iittala. Iittalan selli. Kahvia naamioon. Olen tavattavissa noin 15 minuutin ajan. Luuletteko tänään että... tänne ketään? Katsotaan. Täältä peräkylältä ei kyllä löydy ketään. Niin luuletteko, että noi ES-jonnet kerkee siinä ajassa katsoa mitä? Ei. Tähän aikaan päivästä ainakaan. Lauantaina täällä olisi ollutkin ihmisiä, mutta kun nyt on sunnuntai. Semmosta se välillä on. Jaahas, mutta tässä vilkkuu tuo punainen merkki siitä, että tästä loppuu kohta akku. Pitäisiköhän meidän lopettaa tämä lähetys tältä erää vaikka tähän näin. Pasila ja porilaisten marssi. Niin aivan, liitetään se vielä sinne loppuhuipentumaksi perään. Niin. Kyllä, kyllä. Me muuten kuunneltiin porilaisten marssi Porista. Ihan totta. Joo, se oli kato pakko soittaa porilaisten marssi Porista. Ai niin, mä mietin, että miksi mä en kuullu sitä, mutta se johtuu kyllä tasan siitä, että mä en kuunnellut koko lähetystä silloin, niin eihän mä voinut sitä millään kuullakaan. Kyllä. Kyllä. Jou jau. Niin, terveisiä Jaulle. Olet ihana. Kyllä.
mutta et sä kyllä tuolla mitään niin, niin sanotusti voita loppupeleissä, se on aivan varma asia. Mutta totahan se just odottaa, että sitä niin kuin kommentoidaan. Kyllä, tälleen. Sehän on provosoija, joka yrittää saada itselleen huomiota. Näin se menee. Tai sitten se on katkera jommasta kummasta, se on tämmöinen mustasukkainen henkilö. X. Mitähän herra Ojaniemi on tänään puuhastanut? Joo. Pitää mennä katsomaan. Sitä voi tietää. Nyt tänne tulee ainakin linja-auto. Mitä Ojaniemelle kuuluu?